Okei, kello löi nyt tasan ja me voitaisiin alkaa pikkuhiljaa aloittelemaan. Eli tänään meillä on aiheena yhdessä ohjautuvuus ja sehän on läheinen sukulainen itseohjautuvuuteen. Tullaan vähän perkaamaan sitä tarkemmin, että mitä se tarkoittaa ja mitä yhteistä ja mitä eroavaisuutta. Ollaan aihetta vallan paljon käsitelty täällä aiemminkin ja kiva olla paikan päällä täällä juttelemassa. Meitä on täällä pari Sarja ja Sanna. Ja mun nimi on Sari Palenius ja tosiaan on täältä Accountorilta sitten tutkimus- ja valmennus- ja konsultointipuolen vetäjänä. Eli tullaan käsittelemään käsitteitä. Ensin alkuun itseohjautuvuudesta ja yhdessäohjautuvuudesta ja sitten, että miten sitä hallittua muutosta voisi edistää. Ja toisaalta, onko nyt sen aika. Ja lisäksi vielä sitten käydään vähän tarkemmin case Dagmaria läpi, eli miten tätä yhdessäohjautuvuuden muutosta on lähdetty kehittämään Suomen suurimman markkinointitoimiston arjessa. Ole hyvä, Sari. Kerrotko meille vähän näistä käsitteistä alkuun? Hyvä. Joo, mutta varmaan yleisimmin terminä käytetään itseohjautuvuutta. Mutta se, että vaarana on se, että nämä voidaan myös ymmärtää väärin. Ja ne on myös vähän eri asioita, että katsotaanko asia yksilötasolta vai katsotaanko sitä tiimiä organisaation käsitteenä. Eli se, että kysehän ei ole yksilönvapaudesta toimia oman päänsä ja näkemyksensä mukaan, vaan kyse on nimenomaan yhdessä toimimisesta, yhteisen päämäärän, yhteisen pelisääntöjen puitteissa. Et jos katsotaan aihetta yksilötasolla, niin kyse on hyvin pitkälti itsensä johtamisesta ja itseohjautuvuudesta tiimin yhteisten tavoitteiden saavuttamiseksi ja sitä kautta sitten kun on mahdollisuus vaikuttaa omaan työhönsä, niin se myös se sisäinen motivaatio sitä kautta kehittyy ja tulee osallisuuden tunnetta. Mutta se, että kun katsotaan aihetta tiimiä organisaatiotasolla, niin me käytetään tässä ennemmin termiä yhdessä ohjautuvuus, joka kuvastaa ehkä vähän paremmin, mistä siinä on kyse. Eli kyse on silloin niin kuin tiimin jäsenten ja myös eri tiimien yhdessä ohjautuvuudesta yhteisen vision ja päämäärän pohjalta. Ja keskeistähän siinä on myös se toiminnan koordinointi tiimien kesken ja riippuvuuksien ymmärtäminen tiimien välillä sekä tärkeänä näkökulmana myös yhdessä oppiminen ja tiedon ja osaamisen jakaminen tiimien välillä. Eli tehdään asioita enemmän yhdessä eikä yksin yksilötasolla. Siitä on kyse tässä. Aivan, tosi hyvin kiteytetty. Meillähän on ajateltu tätä vähän kolmiportaisena mallina, että missä tasolla ikään kuin mennään tai millä muodolla tällä Joo. hetkellä toimitaan, niin avaatko vähän tätä? Joo, se, että kun me ollaan aihetta käsitelty useiden eri organisaatioiden kanssa ja myös aiheesta on monia artikkeleita ja kirjallisuutta, niin ehkä me sen mukaisesti voidaan kiteyttää nämä itse- tai yhdessä ohjautuvuuden tasot tällaiseen kolmeen pääkohtaan. Eli se, että ihan alkuvaiheessa voi olla, että kyse on enemmän siitä itseohjautuvuudesta mindsettina, jolloin kyse on enemmän niin kuin siitä yksilön itsensä johtamisesta ja proaktiivisesta toiminnasta perinteisessä organisaatiomallissa. Eli silloin ei ole lähdetty vielä muuttamaan mitään organisaatiorakenteita tällaiseen tiimimäiseen toimintaan. Mutta sitten kun mennään astetta eteenpäin tässä yhdessä ohjautuvuudessa, niin silloin voidaan katsoa, että se on tällainen tiimien toimintaan perustuva toimintamalli ainakin tietyissä toiminnoissa tai projekteissa. Ja silloin usein se johtajuus on enemmän jaettua johtajuutta, eli sen perinteisen esimiesroolin lisäksi siellä toimii sitten, on ne sitten coacheja tai projektipäälliköitä tai tiimin vetäjiä, siellä on niin kuin useampia johtajuusrooleja, mutta ei vielä koko organisaatio ole ehkä tässä täydellisessä itseohjautuvuuden mallissa. No sitten tietysti äärimmillään se voi tarkoittaa myös sitä täyttä itseohjautuvuutta ja Suomesta tästä ehkä nyt sitten on lehdistössä kirjoitettukin eniten näistä IT-alan organisaatioista, Vincitistä ja vastaavista organisaatioista, jotka on jo syntyjään rakennettu täysin autonomisiin tiimeihin tai heimoihin perustavaksi malliksi. Ja silloin useinkaan tällaisia perinteisiä esihenkilörooleja ei enää ole ollenkaan, vaan tiimit hoitavat itsenäisesti kaiken. Mutta se, että tärkeää tiedostaa se, että ei ole olemassa yhtä kaikille sopivaa yhdessäohjautuvuuden toimintamallia. Ja se, että mikä on kullekin sopiva toimintamalli, missä asteessa itseohjautuvuuden tai yhdessäohjautuvuuden mallia mennään, niin se riippuu organisaation historiasta, kulttuurista, vähän ehkä elinkaaren vaiheesta, toimialasta ja toiminnan luonteesta. Ja tärkeää myös miettiä, että mikä on henkilöstön valmius ja halukkuus ottaa vastuuta myös suunnittelusta ja päätöksenteosta. Eli jokaisen on löydettävä se itselle parhaiten soveltuva malli. Ja tähän liittyen niin me ollaan maturiteettimallia
pikkasen kiteytettykin näihin, mitä äsken tässä mainitsin, ne voidaan katsoa niin kuin kolmeen niin kuin päätasoa, mutta se, että se todellisuus on jossain sillä välillä. Mutta tärkeää on niin kuin miettiä, että eri organisaatiotoiminnan näkökulmista, että mitä se meillä tarkoittaa. Tärkeää löytää se johdon yhteinen tahtotila siellä alkuvaiheessa. Mutta ei mennä tähän sen tarkemmin, mutta tähän me voidaan mennä sitten, kun varaatte näitä sparrausaikoja, joita meidän nettisivulta on varattavissa, niin voidaan keskustella sitten syvemmin tästä. Mutta nyt hei, me haluttaisiin kuulla teiltä, arvon kuulijat, eli että mistä syystä toimintamallin tai tämmöisen toimintakulttuurin muutos haluttaisiin juuri teillä tehdä. Ja tuolta saa nyt valita parikin semmoista tärkeintä syytä tai ajuria teille. Ja tässä samaan aikaan, kun vastaatte, mielellään aika vikkelästi ihan minuutin sisään, Niin, Sanna, mitä teillä oli se lähtökohta, eli mikä ajoi teitä kohti muutosta? Joo, meillä Dagmarilla tosiaan nämä on hyviä vaihtoehtoja, mitä tässä pollissa on, niin ehkä tästä Dagmarin tilanteesta voisi sanoa, että kaikkein tiiviimmin ehkä haluttiin tuo asiakas keskiöön. Ja sitten toki niin kuin meillä, kun ollaan asiantuntijaorganisaatio, niin työn tehostaminen tai työn sulavoittaminen on aina tarkoituksena ja semmoinen ihan palaute tuli henkilöstöltämme ja ihan niin kuin henkilöstön toiveista, että noi ehkä valitsisin tosta. Okei, mielenkiintoista. Mitähän meidän kuulijat? Okei, aika tasaisesti jakautuu eri puolille ja ehkä nyt tämä pandemia-ajankin läpinäkyvyys ja yhteistyö korostuu siellä ehkä aiempaa enemmän vielä ja hyvin ymmärrettävä syy, eli tämähän on ollut tosi poikkeuksellinen tilanne, eli itseohjautuvuuden ja yhdessäohjautuvuuden taitoja on tosissaan tarvittu vähän niin kuin heittämällä sisään saman tien ilman, että sitä on hallittu välttämättä sitä muutosta sitten kyetty ennakoimaan millään muotoon. Mutta toki siellä nousee tämä myös nämä vastuunotto ja työn tehostamisen tarve isosti. Tosi mielenkiintoista. Mutta nyt seuraavaksi mielellään kuultaisiin siitä teidän muutosmatkasta enemmän, niin Sanna, olisitko tässä kohtaa valmis avaamaan vähän, mikä oli teidän matkanne? Joo, ilman muuta. Hei vaan kaikille minun ja Dagmarinkin puolesta. Eli mä oon Sanna Marttinen Dagmarilta. Ja Dagmar on tosiaan Suomen suurin markkinointitoimisto. Ja me ollaan semmoinen noin 200 henkilön vähän reilu työyhteisö. Ja meidän tehtävä on tukea markkinoinnin uudistamista ja digitalisaatiota. Meillä on upeat asiakkaat, joista ollaan tosi ylpeitä, että saadaan olla heidän kumppaneitaan. Me ollaan osa Pohjoismaiden suurinta perheomisteista markkinoinnin ja konsultoinnin yhtiöryhmää, Salomaa Gruppia. Meillä on kaikenlaisia osaajia. Markkinointi nykyään koostuu aikamoisesta stackista erikoisosaamista. Eli meillä on analysteja, tutkijoita, meillä on teknologiaosaajia, matemaatikkoja, meillä on luovan sisällön tuottajia ja sitten toki myös strategiaa ja generalisteja, jotka sitten näkee kokonaisuudet ja nivoo nykyaikaisen markkinoinnin keinot asiakkaille yhteen. Mä toimin Dagmarissa asiakkuusjohtajana, eli päätyönä niin mä autan asiakkaita johtamaan ja toteuttamaan markkinointia, mutta sitten mä oon sisäisesti meillä saanut olla mukana kehittämässä meidän omaa toimintaa ja vetänyt tätä toimintamallin uudistamisen projektia. Ja sitten tiedoksi myös, että mä vedän meillä pariakin tiimiä, mutta mä en ole kenenkään esihenkilö. Eli semmoinen tähän itse yhdessä ohjautuvuuden teemaan. Sä olet siis itsekin tämmöinen moderni esimerkki ja monta hattua päässä. Kyllä. Okei, muutamia kysymyksiä sulle päin. Joo. Ihan alkuun, että kun lähdettiin viime syksynä tai kesän jälkeen siihen muutosmatkalle, niin mikä teillä oli lähtötilanne ja mitä te ihan alkuun lähditte tekemään? Joo, meillä oli tosiaan niin kuin sisäisesti tunnistettiin ihan koko henkilöstön voimin halu lähteä kehittämään toimintatapaa ja meillä oli kova into siihen, mutta me ei oikein saatu niin kuin langan päästä kiinni, että miten me aletaan konkretisoimaan tätä uudenlaista yhteistyön järjestämistä. Ja silloin Leskisen Sari tuli meille fasilitoimaan projektia ja lähdettiin sitten Sarin avustuksella ja johdolla määrittelemään niin kuin tavoitteet ja tiekartta siihen, että mitä pitää tehdä ja missä järjestyksessä, jotta saadaan yhdessäohjautuvuutta vielä meillä kehitettyä. Ensimmäisiä ehkä oivalluksia oli se, että mehän hoksattiin tuosta vähän niin kuin mitä Sari näytti tuossa maturiteettimallissa, että mehän ollaan jo aika pitkällä itse asiassa yhdessäohjautuvuudessa.
että meidän asenne ja toimintatapa on niin kuin luontaisesti semmoista tiimiytyvää tekemistä. Liittyy siihen, että markkinointitoimistossa tietysti työn luonne on sellainen ja edellyttää aika korkeaa itseohjautuvuutta ja vastuullisuutta silleen jo yksilöltä. Ja sitten meillä on käytössä myös ihan normina, niin meillä on kaikki Teamsit, Slackit ja Trellot ja Mirot ja Basecampit ja monissa tiimeissä myös jonkinmoisia Kanban-malleja oli jo valmiiksi. Aivan, eli siis tosi hedelmällinen lähtötilanne ja työkalut tavallaan tuttuina ja niin kuin menetelmät mahdollistaa ja työn luonne jo tosi vahvasti tätä helppoutta se lähtee liikkeelle. Kyllä. Tosi hauska tilanne. No mitä sitten, jos sä ajattelet, että mitä on syntynyt tässä matkan aikana, eli minkälaisia tuotoksia hyötyjä oot löytänyt tai tunnistanut? No joo, ehdottomasti niin kuin Sarin suuri apu on siinä alkuvaiheessa oli se, että sisältäpäin sitä niin kuin omaa yhteisön niin kuin nykytilaa on vaikea hahmottaa. Että meilläkin tosiaan, kun se ensimmäinen oivallus oli se, että okei, että missä kohtaa me itse ollaan. Ja se nykytilan hahmottaminen tarvitaan, jotta sitten tiedetään, että mitä halutaan muuttaa ja mitä ei haluta muuttaa. Ja Sarin avustuksella sitten tietysti myös sisäiset keskustelut, joita on paljon ja oli paljon, niin saatiin fasilitoitua niin, että niistä päästiin sitten eteenpäin johtopäätöksiin ja toimintaan. Ja sitten loppujen lopuksi niin kun se rakenne, minkä yhdessä ohjautuvuus vaatii silloin, kun organisaatio on kasvanut vähän suuremmaksi, niin kuin meilläkin reilu 200, niin sitten me saatiin se kuvattua ja dokumentoitua niin, että siitä voitiin sisäisesti lähteä viestimään, koska se tarvitaan taas siihen, että se malli lähtee sitten eläväksi. Sitten vielä haluan mainita vielä hyvät käytännön työkalut. Eli esimerkiksi digitopa-asia, jota käytettiin niin kuin, hyvin tehokkaisiin ryhmäsessioihin, missä kerättiin palautetta ja yhdessä rakennettiin niin kuin sitä, että minkälainen tämä meidän rakenne ja toimintamalli voisi olla. Okei, joo, aivan. Se on meillä vähän laajemminkin käytössä ja saanut kyllä hyvää palautetta kaiken kaikkiaan. No, palautteesta puheen ollen, niin miten te olette kerännyt palautetta ja minkälaista palautetta on tullut nyt sitten omalle pöydälle? Mikä on puhuttu? No joo. No ensinnäkin rehellistä palautetta. Keskustelua on paljon ja se on kyllä hirveän kiva juttu ja senhän tämä yhdessä ohjautuvuus nimenomaan niin kuin vaatii. Ja tosiaan nämä digitopa-asiasessiot on yksi palautteen keräämisen malli. Sitten meillä on tietysti henkilöstöpulsseja ja henkilöstötutkimuksia, joilla me kerätään tätä tunnelmaa ja palautetta. Okei, miten sä kuvailisit, mikä se tunnelma tällä hetkellä on? No tunnelma on sanotaan näin, että se on aktiivinen ja ehkä hieman odottava. Mallithan on aina sellaisia, että ne ei ole koskaan valmiita. Eli sitä yhdessä tehdään ja eletään, ja niinhän se malli siitä niin kuin muodostuu. Meillä on kovin reipas ja auttavainen yhdessä tekemisen meininki. Okei. No onko sitten jotain semmoista, mitä sä pystyisit nimeämään haasteeksi? Se varmaan on semmoinen, mikä monia kuulijoita mietityttää, että vähän pelottaa ja hirvittää ja peikkoja tulee aiheeseen liittyen. No se on kyllä hyvin sanottu. Niin, peikkoja ei kannata pelätä. Sehän on tosi hienoa, kun niitä peikkoja saa taistella yhdessä siellä organisaatiossa. Ja semmoisia ehkä sanoisin, että hirveän helppoa on valua takaisin siihen vanhaan, koska se arjen työ pitää tietenkin sujua, vaikka samaan aikaan ollaan sitä kehittämässä. Eli se, että pidetään sinnikkyys yllä, ettei valuta siihen vanhaan. Ja sitten toinen, minkä nostaisin, niin tämä yhdessä ohjautuvuus ja toimintamallin kehittäminen vaatii tietenkin aika paljon sisäistä aikaa. Ja siinä jossain muodostamisvaiheessa voi tuntua siltä, että hetkinen, että tämähän piti tehostaa meidän toimintaa, mutta nythän meillä menee enemmän aikaa tämmöiseen keskusteluun. Mutta siinäkin pitää pysyä niin kuin optimistisena, positiivisena ja sinnikkäänä, että kyllä se tehostus sieltä tulee, mutta sen toimintamallin eläväksi tekeminen vaatii hetken ehkä aikaa siihen sisäiseen keskusteluun. Kyllä, just näin. Eli malttia ja sinnikkyyttä. No miten sitten tämä pandemia-aika on vaikuttanut muutoksen niin kuin onnistumiseen? Että onko nyt hyvä hetki vai onko se ollut haasteellisempaa? Miten näet? No voi hirvitys. Kyllähän sitä täytyy sanoa, että varmaan me kaikki todetaan, että eihän tämä helpompaa ensin ainakaan ollut siirtyä tämmöiseen totaaliseen etätyöhön, mutta meillä on toiminut se tosi kivasti.
Ja itse asiassa näen tämän koko toimintamallin kehittämisen ja yhdessäohjautuvuuden niin kuin mahdollisuutena siihen, että nyt kun siirrytään sitten varmaan semmoiseen hybridityön aikaan, että mä ajattelen, että maailmassa on harvemmin menty niin kuin taaksepäin, että eteenpäinhän tässä mennään, eli siihen semmoiseen vanhaan ei ehkä ole paluuta, niin tämä toimintamallin muutos varmasti auttaa jopa meitä siirtymään siihen uudenlaiseen työhön, koska nämä kaikki foorumit ja muut on pitänyt tietysti käynnistää etätyökaluin. Eli helpompihan olisi ollut nämä uudet tiimit ja rakenteet niin käynnistää silleen, että oltaisiin laitettu fyysisesti vain ihmiset samaan läjään ja silleenhän se olisi mennyt, mutta nyt me ollaan keksitty hyviä keinoja sitten, että miten se tehdään etänä ja ne toivottavasti kantaa sitten jatkossakin. Aivan, ja siis toisaaltahan tämä voisi olla just sitä otollista aikaa vähän keskittyä uudelleen siihen, nostaa asiakas keskiöön tai tiimien niin kuin sujuva toiminta keskiöön, ja sitä kautta tulee entistä vahvempana sitten syksyllä takaisin töihin esimerkiksi, eli olla niin kuin nyt siinä aktiivisessa muotoiluvaiheessa ja sitten antaa rullata vaan, kun kasvu suomalaisessa työelämässä tulee liveksi, toivon mukaan. Kyllä. No Sari, tiivistäisitkö vielä lyhyesti, että mitä siis siellä Dagmarilla tehtiin näin niin kuin meidän näkövinkkelistä ja millaisen kokonaiskonseptin me ollaan koostettu tämän tyyppisen Joo. muutoksen tueksi? Hyvä. Joo, me ollaan tosiaan kiteytetty nämä vaiheet 6 keskeiseen vaiheeseen. Tässä tarkoitus toteuttaa tämä noin 6 kuukauden aikana. Eli tärkeää lähteä liikkeelle käynnistyskokouksessa siitä, että mikä on se johdon yhteinen tavoitetila, minkälaista itseohjautuvuuden ja yhdessäohjautuvuuden astetta siinä halutaan ja mikä on se muutostarve. Ja sitten tietysti tärkeää myös osallistaa koko henkilöstöä esimerkiksi tällaisen kyselyn keinoin ja saada niinku tarkempaa näkemystä siitä, että mikä on lähtötilanne, miten se muutos nähdään ja kerätä niitä kehitysehdotuksia myös koko henkilöstöltä. Ja sitten tietysti keskeistä on siinä yhdessä projektiryhmän tai laajennetun johtoryhmän kanssa lähteä sitten sitä toimintamallia yhdessä rakentamaan, miettiä minkälaisia, miten sun organisaatio ja tiimit rakentuu, minkälaisia uusia rooleja ja yhteistyöfoorumeita tarvitaan, miten se päätöksenteko tapahtuu, kuinka pitkälti asioita halutaan delegoida sinne tiimitasolle saakka ja myös sitten se, että minkälainen se suorituksen johtamisen, ehkä palkitsemisen malli, joka hyvin keskeisesti sitten ohjaa myös sitä muutosta. Se ehkä niin kuin keskeisin näistä HR-prosesseista on hyvä miettiä siinä. Mutta tuossa niin kuin Sannakin kertoi, niin oli sitten hyvä tällainen koko henkilöstö osallistava keskustelu pelillisin keinoin. Ja sitä kautta saadaan sitten kartoitettua, että mitkä asiat tässä mallissa nyt innostaa porukkaa, ja minkälaisia huolia tähän liittyy. Ja saadaan niin kuin kootusti kerättyä ne henkilöstön huolet ja kehittämisehdotukset, ja siltä pohjalta sitten voidaan lähteä sitä roadmappia vielä täsmentämään, että mitä täytyy tehdä seuraavaksi, mitä täytyy vielä täsmentää. Mutta hirveän tärkeä osa-alue tätä koko projektin toteutusta on totta kai tiimin vetäjien tai niiden esimiesten tai projektipäälliköiden tai coachien valmennus. Eli kaikki, jotka toimii tällaisessa johtajuusroolissa, niin heidän rooli tulee muuttumaan. Se on joku täysin uusi rooli tai sitten vanhasta esimiesroolista pitää luopua ja ottaa uudenlaista johtajuutta. Niin tärkeää, että tämän 6 kuukauden aikana niin kun luodaan siihen valmiuksia, annetaan heille työkaluja. Eli tämän 6 kuukauden aikana olisi tavoitteena niin kuin saada tämä muutosprosessi hyvin alkuun, saada luotua selkeyttä, saada luotua innostusta ja käydä sitä jatkuvaa vuoropuhelua. Mutta se, että tämä mallihan ei ole koskaan valmis, eli tämä auttaa hyvin alkuun ja sitten on ne keinot, millä käydään vuoropuhelua ja tehdään sitä jatkuvaa ketterää kehitystä matkan varrella. No just näin. Kivan kuulonen kokonaiskonsepti. Me niissä yksilöllisissä 20 minuutin sparrauksissa tullaan sitten käymään läpi tämän tyyppisiä asioita muun muassa, että miten lähteä liikkeelle ja lyhyesti Sannalta, niin mistä lähtisit liikkeelle? No kyllä mä ehkä ammattilaiseen ottaisin yhteyttä ja varaisin sparriajan. Sillä tavalla kirkastaisin ajattelua oman niin kuin työyhteisön sisällä. Aivan. Okei. Tässä kohtaa nyt sitten muistutan seuraavista meidän tapahtumista, mitä me tarjotaan. Eli meillä on tämmöistä hyvin asiapitoista ja mielenkiintoista settiä tulossa myös lähipäivinä ja viikkoina. Ja kannattaa ilmoittautua sieltä netin kautta. Ja on jotain semmoista, mikä jäi pohdituttaa, mietityttää, niin toki voi ottaa yhteyttä muhun suoraan mailitse, taikka sitten tosiaan sen sparriajan varauksen myötä.
Tässä kohtaa kiitän kovasti Sannaa ja Sarja. On ollut antoisa keskustelu tänään ja jatketaan keskustelua sitten muidenkin kanssa erilaisin etämenetelmin. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille ja hyvää työpäivän jatkoa.